Grafiikka-asetukset ovat jonkin verran muuttuneet. Kerron niistä tässä. Valitun osan läpinäkyvyys toimii kuten edellisessä versiossa. Liukukytkimellä voi määrittää läpinäkyvyyden asteen. Reunapehmennyksellä säädetään lähinnä terävien reunojen piirtoa. Varjojen voimakkuudella säädetään varjojen tummuutta. Kaaren piirtotiheydellä vaikutetaan ympyröiden ja kaarien piirtoon mallissa. Tällä asetuksella voi isoilla ohutlevyrunkoisilla malleilla olla vaikutusta mallin suorituskykyyn. Profiilin työstöt esitetään usein viivapiirtona. Mallissa voi sen vuoksi olla ympyröitä ja kaaria aika paljon. Työstöjen lopputulokseen asetus ei vaikuta. Seuraava asetus vaikuttaa pistepilven näkyvyyteen pyörityksessä. Käyttäjä voi säätää asetuksilla myös, piirretäänkö reunaviiva ja tekstuurit. Kun mallia rajataan, leikkauspinta voidaan jättää avoimeksi tai siihen voidaan piirtää pinta. Oletuksena pinta piirretään. Sen voi ottaa myöskin pois päältä. Referenssigeometrian piirto harmaan sävyllä liittyy mallin käsittelyyn geenille mallintajalla. Mallin ja 2D-kuvan väriä voit säätää tuttuun tapaan. Siis kysymyksessä on taustaväri. Luonnoksen väri vaikuttaa vain geenille mallintajalla malleja käsitellessä. Ympäristökuvan voi valita visualisointiin valintanauhassa. Tällä asetuksella sen saa koko ajan näkyviin mallin taustaksi. Asetuksessa voit säätää myös reunaviivan väriä rautalenkkatilassa. Kun täältä valitaan väri, kaikki viivat näkyvät rautalenkkatilassa samalla värillä.